Terveydenhoito Suomessa herättää tällä hetkellä paljon keskustelua. Hoitojonot ovat pitkiä ja hoitoon pääsy on vaikeaa. Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen hyvinvointivaikuttajat-osaston johtaja Mika Salminen vastaa tänään meille kysymyksiin. Mika Salminen, terveydenhoito Suomessa on tällä hetkellä hyvin vaikeassa tilanteessa. Minkälaisesta kokonaisuudesta on todellisuudessa kyse? No kyllähän meillekin tulee ja ylipäätänsä on tiedossa, että terveydenhuollossa on aika iso työvoimapula tällä hetkellä osassa siis paikkoja. Kaikkialla ei suinkaan, mutta aika monessa paikassa valitettavasti. Niin totta kai ihmisille tilanne näkyy sillä, että hoitoon pääsy on vaikeutunut ja hoitojonot on tällä hetkellä verrattain pitkiä. Ja minkälaisia keinoja näiden hoitojonojen lyhentämiseen voi olla? No kyllä niitä keinoja tietysti on. Nyt täytyy muistaa, että meillä on ihan äskettäin toteutettu varmaan kaikkien aikojen suurin terveydenhuollon ja sosiaalihuollon reformi. Ja tavallaan täytyy myös antaa tälle mahdollisuus ja niille johtajille ja tekijöille, jotka siellä on, tavallaan yrittää löytää niitä ratkaisuja. Ja se on varmaan se ensimmäinen asia, että tietty työrauha pitää myös myöntää niin kuin näille uusille toimijoille. Hyvää siinä on se, että nyt on sitten ihan toisella tavalla isoja ja leveämpiä hartioita, jos on aina niin kuin vähän helpompaa löytää niitä uusia ratkaisuja kuin jos on paljon pieniä yksiköitä. Tosiaan hyvinvointialueet ja HUS aloitti nyt vuoden alusta Kyllä. toimintansa. Kuinka tähän mennessä toiminta on sitten lähtenyt käyntiin? No suoraan sanoenhan, niin vaikka näitä ongelmia on, palautehan on ollut sellaista kuitenkin, että paremmin kuin mitä pelättiin. Mehän olimme huolissamme ja moni oli huolissaan siitä, että kun on kyse näin isosta ja näin ison kokoluokan muutoksesta, niin monenmoista ongelmaa voi olla. Toki niitä haasteita on ollut, mutta kaiken kaikkiaan kuitenkin se käynnistyminen on ollut jouhevampaa kuin mitä pelättiin. Onko rahoituksessa sitten ollut, olisiko ollut petrattavaa vai onko se ollut riittävä, mitä edellinen hallitus on hyvinvointialueille antanut? No, tässä terveydenhuollossa on semmoinen vanha viisaus, että rahaa on siis, ja tarvetta rahalle on aina enemmän kuin mitä sitä on. Et sinne voi laittaa niitä resursseja, rahallisia resursseja oikeastaan loputtomasti. Tietyllä tavalla tässä on myös uuden oppimisen paikka, että kun on uudet isot toimijat, jossa on yhdistetty ihan kaikki oikeastaan perusterveydenhuollosta sinne erikoissairaanhuoltoon ja jopa yliopistosairaalan asti, niin nyt pitää tavallaan oppia se rahan käyttö tietyllä tavalla uudestaan, koska ei voi enää ajatella, että tämä ei ole meidän ongelma, vaan siirretään se jonnekin muualle. Ja siinä mielessä niin kyllä tämä tavallaan talouden tasapainoon saattaminen on paitsi siis valtiovallan tehtävä, niin myös niiden uusien johtajien, jotka siellä näitä kokonaisuuksia hoitaa. Et raha ei kaikkea ratkaise. Toki voi olla tilanteita, joissa tätäkin pitää tarkastella, että tarvitaanko jossain lisää rahaa, mutta se, että me vain lisäämme rahoitusta, niin ei varmaan yksinään tätä ratkaise. Tämän uudistuksen tavoitehan oli myös tavallaan tehostaa sitä toimintaa samanaikaisesti parantamalla sitä. No miten pitkä on se tehostamisen oppimisjakso, minkä yhteiskunta tällä hetkellä kestää? No nythän tilanne kuitenkaan ei ole sellainen, että kukaan ei saisi hoitoa. Kyllä sitä hoitoa saa. Se voi kestää vähän kauemmin kuin mitä joskus aikaisemmin on ollut. Ja siinäkin on isoja maantieteellisiä eroja ja myös yksikkökohtaisia eroja. Jossakin tilanne on paremmin kuin toisaalla. Mutta jos ajatellaan, että me siirrytään siis monen sadan yksikön tilanteesta 21 isompaan yksikköön, niin kyllä siinä aikansa menee, että tämä 6 kuukautta on vielä kohtuu lyhyt aika. Hoitojonojen purkamisessa yhtenä keinona on väläytetty myös osittain työvoimapulaa, korjaava tekijä opiskelupaikkoja lisäämällä. Kuinka nopea
ratkaisu tämä hoitojonojen purkamisen näkökulmasta on? No se ei varmaan niitä hoitojonoja niin kuin välittömästi pura, mutta hyvä asia se kyllä on. Jos meillä on työvoimapulaa, niin silloin yksi ratkaisu on se, että tehdään mahdollisuus se, että voidaan kouluttaa enemmän ihmisiä. Sehän tarkoittaa myös sitä, että meidän täytyy tehdä niistä tehtävistä houkuttelevia, niin että ihmiset, kun on kilpailua kuitenkin ihmisistä, ihmiset haluaa mennä tähän hyvin vastuulliseen ja äärettömän tärkeään työhön. No toki palkoista yksityinen sosiaalipalveluala saavutettiin lakoilla vasta viime viikolla sopu. Onko se palkka kilpailukykyinen kunta-alalla ja sosiaali- ja terveysalalla? No, palkkakysymys on tietysti sitten työmarkkinakysymyksiä, jossa niin kuin tavallaan kyllähän se niin on, että sitten loppujen lopuksi niin kuin, se kilpailu sen määrittää, että mikä palkka on sitten se oikea. Mutta sen sanoisin kyllä, että tietysti kun vastuullisesta työstä pitää maksaa asiallinen palkka, jolla myös tulee toimeen. Et eihän kukaan tietysti voida edellyttää tekemään töitä sellaisella palkalla, jolla ei pärjää. No, hoitajamitoituksen kiristämistä lykätään. Minkälaisia vaikutuksia sillä on esimerkiksi hoitoon pääsyn kanssa? No, mä luulen, että tässä tilanteessa uusi hallitus on joutunut miettimään niin kuin vakavasti oikeastaan kaikkia keinoja, joilla voidaan sitten huolehtia siitä, että meillä on niitä paikkoja, joissa ihmisiä sitten hoidetaan riittävästi. Ja yksi semmoinen niin kuin haitta sillä, että meillä on tiukka niin kuin henkilömäärä niin kuin päätös, niin on juuri se, että pahimmillaan se voi johtaa siihen, että joitakin paikkoja joudutaan panna kiinni, koska siellä ei ihan täysin päästä siihen hoitajamitoitukseen. Siinä mielessä mä kyllä ymmärrän ihan hyvin, että on otettu vähän aikaa lisää tämän hoitajamitoituksen kanssa. Eli se on varmaan ollut punnittu ratkaisu, joka kuulostaa ihan järkevältä juuri tässä tilanteessa. No, minkälaisia ne keinot voi olla, millä työvoimapulaan voidaan tällä hetkellä löytää niitä työntekijöitä? Varmaan se kaikkein tärkein olisi se, että me tavallaan saadaan se työnjohto, työympäristö, työolot sellaisiksi, että ihmiset oikeasti siellä viihtyy, pystyvät tekemään sen vastuullisen työnsä järkevässä ajassa. Ei käy niin, että niin kuin tulee se olo, että en pysty tekemään sitä työtäni sillä niin kuin ammattilaisuuden tasolla, mikä mun oma tavallaan eetos on. Ja huolehditaan siitä, että työpaikat on toimivia ja johto myös ymmärtää tämän, että ihmiset kyllä vaan, heidän pitää pystyä viihtyä siinä työssään, vaikka se niin kuin on tietyllä tavalla kutsumusammatti, on ajateltu aikaisemmin, niin nykymaailmassa kuitenkin, niin meillä on kilpailua muista työpaikoista ja silloin myös sote-alalla pitää entistä paremmin huolehtia myös niistä työntekijöistä. Kyllä silloin niitä työntekijöitä myös löytyy. No, kunta-alalta työntekijät siirtyy paljolti tällä hetkellä yksityisille markkinoille. Romuttaako tämä suomalaisen hyvinvointiyhteiskunnan? No, en usko, että sinänsä siis se, että meillä on yksityiset markkinat, mitenkään romuttaisi hyvinvointiyhteiskuntaa, mutta ehkä se sieltä kannattaa ottaa oppina, että ehkä sitten tosiaan yksityinen on ollut parempi siinä, että he ovat ymmärtäneet niitä tarpeita, joita työntekijöillä on, ja tarjonneet sitten ehkä paremmat työolot ja paremman johtamisen. Ja tässä tietysti sitten julkisella alalla voi myös olla oppimista. No, yksi suurista tekijöistä on työterveyshuolto yksityisellä puolella. Ja olet kertonut aikaisemmin julkisuuteen, että tämänhetkistä työterveyttä pitäisi muokata ja rankasti. Mikä tilanne on nyt? No, oikeastaan ei ole kyse työterveyshuollosta. Työterveyshuolto sinänsähän on tarpeellinen ja niin kuin tärkeä osa koko meidän niin kuin terveydenhuollon järjestelmää. Se, missä on sitten niin kuin miettimistä, on se, että tämän työterveyshuollon varsinaisten niin kuin työperäisten sairauksien hoitamisen ja ennaltaehkäisyn rinnalle on tullut paljon sellaista tavallaan perusterveydenhuollon
tarjontaa, joka sitten tavallaan vie pohjaa sieltä meidän kokonaisjärjestelmästä. Ja silloin on tarpeen myös tarkastella kaikkia eri toimijoita ja miettiä, että miten tässä pystyttäisiin toimimaan yhdessä. Nythän siis hyvinvointialueilla on tässä mahdollisuus tehdä yhteistyötä yksityisen sektorin kanssa ja hankkia sieltä niitä palveluita, joita he eivät jostain syystä joko halua tai pysty itse tuottamaan. Ja tämä olisi niin kuin semmoinen keino, jota sitä voidaan ruveta tekemään ihan niin kuin heti. Ei tarvitse mitään uutta. Heillä on täys mahdollisuus käyttää tätä keinoa. No, nyt muodostettu hallitus haluaa keskittää pääpainon erikoissairaanhoidon siirtämistä tai pääpainon siirtämistä pois erikoissairaanhoidosta sinne perusterveydenhuollon puolelle. Minkälainen vaikutus kunnollisella perusterveydenhuollolla on? Se on kyllä itse asiassa aika valtava vaikutus. Tämä kuulostaa meiltä kyllä niin kuin järkevältä ajatukselta. Mitä enemmän me pystymme ehkäisemään sitä, että joku vaiva tai sairaus kehittyy niin, että sitten tulee vakavampi, niin sen paremmin toisaalta ihmiset voivat ja sen vähemmän sitten painetta sinne erikoissairaanhoitoon tulee. Ja erikoissairaanhoito on kallista ja siksi tietysti olisi järkevää pystyä perusterveydenhuollon keinoin puuttumaan asioihin aikaisin ja sitä kautta välttää sitä, että ihmiset sairastuu vakavammin. Onko ennaltaehkäisevän työn merkitystä laskettu, että minkälaiset säästökustannukset sillä on? Sitä on laskettu kyllä siis erityisesti tiettyjen sairauksien kohdalla, jossa se on vähän yksinkertaisempaa, mutta ajatellaan nyt vaikka jotain diabeteksen hoitoa, jos se on hyvässä hoitotasapainossa ja ihminen pärjää sen taudin kanssa kunnolla ja ymmärtää, miten sitä omaa tilannettaan hoitaa, niin se ehkäisee hyvin paljon sellaisia seurannaissairauksia, jotka sitten vaatisivat sitä erikoissairaanhoitoa. Eli tämä on nyt yksi esimerkki, niitä on paljon muita. Mulla on yksi juttu, jonka mä voisin sanoa. Siis yksi tärkeä asiahan olisi se, että ihmiset voisivat luottaa siihen, että he saavat niitä palveluita ja riippumatta siitä, että niin kun, kuka ne tuottaa ja miten. Ja tämä on ehkä se tärkein, että just siinä perusterveydenhuollossa, että ei tule sellaista oloa, että joku saa niin kun hyviä palveluita ja toinen saa huonoja. Ja tämähän on vähän niin kuin semmoinen hassu narratiivi tällä hetkellä, että väitetään, että perusterveydenhuollossa, niin kuin työterveyshuollon ulkopuolella olisi jotenkin huonot palvelut. Se voi olla totta osittain, mutta meidän pitäisi tavallaan rakentaa järjestelmä, joka sitten luo sitä luottamusta siihen, että jos olet sairas, niin oikeasti saat sitä hoitoa, tai jos sulla on joku ongelma, johon tarvitset apua ihan siellä perustasolla, niin riippumatta siitä, että oletko töissä tai et, niin voit luottaa siihen, että sitä apua tulee. Mika Salminen, kiitos haastattelusta. Kiitos.